Varmaan Ismail ja tää on taas Ismail, en palaa taas tyhjistä Ismail-filosofiaa homma. Pieni update vaan, koska en ole pitkä aikaa nyt tehnyt. Mä aloitin tekemään toista kysy Ismaililta, mutta valitettavasti mun Skype recordingi ei jostain syystä toiminut, joten sen takia on ollut vähän hiljaista. Mä oon nyt suunnitellut taas sitä mun kolmatta Minecraft häsmäkkäin, koska mun selvä alkaa oikeasti kasvaa niin isoksi, että se ei taida mahtua enää edes kolme osaa, joten mitä voitte odottaa siltä? No, mä oon nyt laivoja. Sitten mulla taisi olla jotain pari kirkkoa, linnoja, torneja, kaikkea kivaa rakennettua. Sit on aika siisti. Nyt niin muuta nyt mulla ei kauheasti juokkaan tähän asiaan, mutta kohta alkaa taas koulut, että kaikki te, jotka katsotte, jotka olette menossa kouluun, niin kuin minä, niin hyvää koulun alkua. Okei, siinä ei mitään hyvää ole, mutta silti. Joo. Sitten muuta updatea, niin mä en muuta nyt suunnitellut vielä. Tai siis mitään niinku uutta arvosteluideaa saanut, koska ei oikeastaan, tai no periaatteessa joo kannattaisi, mutta ei sellainen kannata, kun on nämä muutkin kesken, joten nämä on siis pöydällä, mitkä jo on sanottukin, niin ne on vaan sitten pöydällä. Eikä oikein kauhean muuta uutta. Kyllä tästä tulee jotain, että mä oon oikeastaan suomentanut tässä nyt yhtä kirjaa, tai suomensin jo yhden kirjan, suomennan nyt toista kirjaa. Niin siinä on mennyt kans vähän aikaa. Ja sitten esimerkiksi tässä nyt on ollut, mitä tässä nyt on ollut kaikenlaista, niin on sitten ne peliarvostelut tietysti on, mutta eniten mä oon kyllä suunnitellut Minecraft-hommaa, koska se on oikeasti ihan kehuskelematta, se on aika siisti. Ihan niinku oikeesti te tuutte katsoa siellä että se on oikeasti aika siisti, vaikka itse sanonkin. Se on reilusti isompi kuin mitkä aikaisemmat. Vaikka se kakkonen oli jo aika ihan kunnon kokoinen, en mä nyt tiedä, mutta kuitenkin niin se on aika iso. Mitäs mulla nyt tässä on vielä? Mun pitikin mainita, joo, nyt tuli vasta mieleen, niin että mulla on, hetkinen. Näitä. Mä oon ajatellut alkaa myös taskeleita alustelemaan. Tää on vain random teemanumero, minkä mä olin, mutta kuitenkin niin. Niin mä ajattelin, että alkaisin näitä tekee. Ainoa ongelma, että mä en tiedä miten, tai siis jotta mä saisin nää tietokoneet, nää pitäis skannata. Ja näitä on ekaksi ihan hemmetin vaikea skannata, koska nää on taskaleita. Lehtiä pystyy skannata. Taskaleita ei melkein pysty skannata ollenkaan. Joten se on pieni probleema. Mutta katsotaan tuleeksi minä. Se on vaan niinku idea. Siinä ei mitään varmaa vielä. Tärkeä asia. Tän takia mä aloitin tämän koko videon. Mitä mä olen? Niin. Olen nyt perustanut virallisen Ismail fanisivun. Ihan oikeesti. Tää on todella typerä. Mulla on 24 subscribea ja silti mulla on fanisivu. Sekä Twitterin. Mun eka Twitteri. Sit mä käytän Facebookia ihan yleisesti kyllä, mutta Twitteriin mä en laita kauhean usein. Et sinne ei kannata odottaa kauheasti, mitään uutisia. Mutta mitä mä laitan sinne on, että mitä mä teen
Ja tota noin, niin, tietysti uusia ideoita, mitä mä haluan teiltä, jotain uutta. Ja tota, sitten pyydän, että menette nyt sinne katsomaan. Laitan nyt linkin tonne descriptioniin. Ja tota noin, niin jos menette sinne, niin kiitollinen olen. Sinne tulee sitten kaikkea. Mä oon nyt on alkanut nyt ajatella, että mä voisin laittaa sinne niitä sitten tavallaan. Ja mä en tiedä sitten, mitä siitä tulee, mutta ajattelin semmoisen tähän. Ja tota noin, niin se on ihan siinä. Ja tota, sitten ajattelin striimiä. Striimiä taas kerran, koska mun ensimmäinen striimi sinne ei tullut oikein ketään, mutta nyt, koska mulla on nämä 24 subscribea sekä mun katsoja, jotka ei olisi vielä subscribannut, mä pyydän, tulkaa katsomaan. Mä oon aikonut pitää sen maanantaina kello tota noin, 6 eteenpäin, mitä siihen menee. Joten please pyydän, tulkaa sinne. Arvostan sitä paljon. Ja tota, pelinä on tota noin, niin, Nessin peli. Nessin peli tota noin, niin, toi tota, Last Action Hero. Nyt olette kuulleet siitä, että mä oon aikonut tehdä sitä arvostelun, ja eikö mä haluan vähän esitellä sitä mun striimimuodossa Nessiä. Monet tietää sen SNES-peliä, joka on vähintään nyt on huono, joten tää vedetään nyt SNESinä sitten, joten tulkaa sinne, tulkaa katsomaan mun kipuja ja tuskaa. Ja tota, sitten tota noin, niin se oli silloin maanantaina, hetkonen, maanantaina ensimmäinen tota noin, niin, elokuuta, juu. Ja tota, joo. Ja sitten kiitos, jos tuutte, tulkaa, pyydän. Niin, eli siis maanantaina 1. elokuuta kello 6 on Jismail-striimi. Ja mä ajattelin alkaa tästä nyt sitten eteenpäin pitää enemmän näitä striimejä, jos te pidätte niistä. Jos sinne tulee jotain niin kuin 2 katsojaa, mä en ala pitää niitä suuresti, mutta jos sinne tulee ihan kunnon määrä katsojaa tai vähintään mun subscribeajan määrä, niin sitten aletaan pitämään niitä. Joo, mitäs, ei tässä kai muuta kauheasti, mutta tota noin, niin, juu, pieni semmonen vielä, että tota noin, niin Pokemon Filosofia on nyt editoinut 2 osaa, että jos siitä pidätte, ne on tulossa, ja tota noin, niin ainoa mikä mulla on siinä, niin mä oon sitä teemaa nyt laittamassa siihen, että sitten kun mä vaan saan laitettu sen taas siihen, tota noin, niin se on sitten siinä, eli se voi tulla periaatteessa jo tänään tai huomenna. Tänä on nyt, kun mä teen tätä, niin on, anteeksi, hikka, 29. päivä heinäkuuta perjantai. Joten ne saattaa jo periaatteessa tulla tänään. Ja tota, semmoista. Kiitos teille kaikille, kun katsoitte minua läpi tämän kesäloman. Mitäs muuta? Ei tässä kai muuta. Semmoinen nopea, ihan todella nopea, että mä oon nyt tota, suunnitellut näitä Pokemon-filosofioita eteenpäin, ja niitä alkaa sitten tulla taas samaan tahtiin, kuin niitä tuli ennenkin luultavasti ainakin, että kiitos, että olette katsoneet niitä, ja kiitos, että olette katsoneet mua. Minä olen Ismail, ja minä kuittaan taas kerran. Hei hei.